Euroopassa oli koettu kaksi maailmansotaa vajaassa 100 vuodessa, ja useat ihmiset etsivät keinoja estää uusia sotia. Ranskalaisella virkamiehellä Jean Monnetilla oli ehdotus, jota maan silloinen ulkoministeri Robert Schuman ryhtyi ajamaan. Luotaisiin yhteinen toimielin hallitsemaan sitä, miten eri maissa tuotetaan sotateollisuuden raaka-aineita, hiiltä ja terästä. L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble. Elle se fera par des réalisations concrètes, créant d'abord une solidarité de fait. Vuonna 1951 kuusi maata, Ranska, Saksa, Belgia, Italia, Luxemburg ja Alankomaat, allekirjoitivat Pariisin sopimuksen ja perustivat Euroopan hiili- ja teräsyhteisön, jota johti korkea viranomainen, ensimmäinen ylikansallinen elin. Euroopan johtohahmot halusivat jatkaa tällä tiellä ja 25. maaliskuuta 1957 allekirjoitettiin Rooman sopimukset, joilla perustettiin Euroopan talousyhteisö ETY ja Euroopan atomienergiayhteisö Euratom. Vuonna 1968 Luxemburgin pääministeri Pierre Werner ehdotti yhteistä rahaa. Wernerin raportissa vuonna 1970 esitettiin asteittaista siirtymistä rahaliittoon 10 vuoden kuluessa. Vuotta myöhemmin Yhdysvallat kuitenkin devalvoi dollarin. Sitten puhkesi öljykriisi ja Wernerin suunnitelma hyllytettiin. Rahaliiton sijaan joissakin Euroopan maissa otettiin käyttöön niin sanottu valuuttakäärme, joka rajoitti valuuttakurssivaihtelua suhteessa useisiin eurooppalaisiin valuuttoihin ja dollariin. Valuuttakäärmeen perustamisesta vuonna 1972 aina sen lakkauttamiseen saakka 7 vuotta myöhemmin valuuttakursseja sopeutettiin ja valuuttakäärmeeseen osallistuvat valtiot vaihtelivat tiheään. Vuonna 1979 talous- ja rahaliitto sai jälleen tuulta purjeisiinsa. Euroopan valuuttajärjestelmä syntyi ja luotiin Euroopan valuuttayksikkö ECU. ECU oli kuitenkin vain virtuaalinen valuutta, pelkkä laskentayksikkö. Euroopan valuuttajärjestelmän jäsenvaltiot päättivät sallia valuuttojen poiketa enintään 2,25% keskuskurssistaan. Näin syntyi valuuttakurssimekanismi ERM. Vaihteluvälien noudattaminen ei aina ollut helppoa. Vuodesta 1979 vuoteen 1987 keskuskursseja muutettiin 37 kertaa. Vuonna 1986 allekirjoitettiin Euroopan yhtenäisasiakirja, jossa tehtiin ensimmäiset merkittävät muutokset Rooman sopimuksiin. Tavoitteena oli luoda vuoteen 1993 mennessä todelliset sisämarkkinat, joilla tavarat, henkilöt, palvelut ja pääoma liikkuisivat vapaasti ilman muitakin kuin tariffeihin liittyviä kaupan esteitä. Vuonna 1988 Euroopan komission silloinen puheenjohtaja Jacques Delors nimitettiin johtamaan komiteaa, jonka linjauksista tuli Maastrichtin sopimuksen perusta. Delorsin raportin mukaan talous- ja rahaliittoon siirryttäisiin 3 vaiheessa. Ensimmäinen vaihe alkoi 1. heinäkuuta 1990, kun pääoman vapaa liikkuvuus yhteisön alueella toteutui. Tässä vaiheessa keskityttiin tehostamaan yhteistyötä keskuspankkien välillä. Sopimus Euroopan unionista allekirjoitettiin Maastrichtissa 7. helmikuuta 1992. Siinä määritettiin talous- ja rahaliiton luomista ja toimintaa varten tarvittavat järjestelyt ja seuraavat vaiheet. Toisen vaiheen alkamisvuodeksi sovittiin 1994. Tässä vaiheessa tavoitteena oli taloudellinen lähentyminen ja sen edellyttämien toimielinten luominen ja menettelyjen vakiinnuttaminen. Sopimuksessa määrättiin myös lähentymisehdot, jotka jäsenvaltioiden tuli täyttää, jotta niiden katsottaisiin olevan valmiita yhteisen rahan käyttöönottoon.
Toisen vaiheen aikana perustettiin Euroopan rahapoliittinen instituutti EMI, joka aloitti toimintansa Frankfurtissa 1. tammikuuta 1994. EMI suoritti kaikki valmistelut, jotta EKP voisi ottaa vastuulleen rahapolitiikan harjoittamisen. Toukokuussa 1998 EU:n johto ja valtiovarainministerit kokoontuivat Brysselissä päättääkseen, minkä valtioiden taloudet olivat lähentyneet riittävästi, jotta valtiot voisivat osallistua rahaliittoon. He myös valitsivat EKP:lle 1. pääjohtajan, William Duisenbergin, ja 1. johtokunnan. EKP perustettiin 1. kesäkuuta 1998. Se korvasi EMIn ja otti käyttöönsä sen toimitilat Frankfurtissa. EKP muodostaa yhdessä EU:n jäsenvaltioiden kansallisten keskuspankkien kanssa Euroopan keskuspankkijärjestelmän EKPJ:n. Keskiyöllä 31. joulukuuta 1998 euro otettiin käyttöön ja euroalueen maiden valuuttakurssit kiinnitettiin peruuttamattomasti toisiinsa. Kolmas vaihe alkoi 1. tammikuuta 1999. Yhteinen raha otettiin käyttöön ja vastuu rahapolitiikan harjoittamisesta siirtyi kansallisilta keskuspankeilta Euroopan keskuspankin neuvostolle. 3 vuotta myöhemmin, 1. tammikuuta 2002, uudet setelit ja kolikot otettiin käyttöön ja euroalueella juhlittiin näyttävästi. Ihmiset jonottivat saadakseen 1. joukossa uutta rahaa. 3 vuoden ajan euro oli ollut pankkien, yritysten ja rahoitusmarkkinoiden virallinen valuutta. Nyt se kuului kaikille.